voisi. No niin, Mä oon joskus ollut. seuraavaksi tulee kysymys kaikille ja se on tämmöinen kirjallinen kysymys. Siellä on ne paperit ja kynät. Nimittäin tasavallan presidentti Sauli Niinistö sanoi sunnuntaina Ylellä, että presidentillä pitää olla kykyä olla jäätymättä, jos jotain erityistä tapahtuu. Kirjoittakaa nyt paperille sen kolleganne nimi, jolla tätä kykyä olla jäätymättä on kaikkein eniten. Ja tietenkään omaa nimeä ei saa laittaa. Jos löytää on kaikki sieltä. Siis Eli kykyä olla jäätymättä. Joku muu kuin oma nimi. niin se tulee esille, jos panee oman nimen. Sen mä Kyllä kieltämättä tavallaan se ehkä havaitaan tässä yhteydessä. kun me näytetään näitä lappuja. Mitäs jos on muutama ehdokas? Saaks panna 2? Saat laittaa Paremmuus kaikki, jos... järjestykseen. Laita kaikki, Aleksi, se sopisi sulle. No niin, Pekka Haavisto voi aloittaa, jos on nimi jo plakkarissa. No joo, panin tuohon Olli Rehnin nimen. Olli on vetänyt semmoista tasasta linjaa tässä kampanjan aikana ja mun mielestä hyvin asiapitoista, että luotan kyllä sun näkemyksiin monissa asioissa. Kaikista ei olla yhtä mieltä, mutta oot minusta tehnyt erittäin hienon kampanjan. No niin, Olli Rehn, sitten on vähän paineita, mikä nimi siellä on. Kiitos, voin sanoa Pekka samat sanat sinusta. Ollut hieno kampanja. Tämä kysymys kuitenkin oli se, että kuka olisi jäätymättä, niin mä luulen, että Li Andersson varmasti olisi jäätymättä kaikissa tilanteissa, koska häneltä kyllä tekstiä löytyy. Hän pystyy lataamaan vastaan kaikissa tilanteissa. No niin, Li Andersson. Selvä. Minulla on vähän sama logiikka, että mä ajattelin, että Jutta on kovissa liemissä keitetty ja ollut myöskin vaativissa paikoissa poliittista työtä tekemättä, että uskon, että Jutta ei kyllä jäädy eikä hyydy. Hyvä. Sari Essayah. No Jallishan kyselee vastustajat tainoksiin, eli ei varmasti jäädy, kun vastustajat on aivan pyörällä päästä. No Jallis, nyt se oma nimi sitten sieltä esiin. Halla-aho. Se on niin kylmän rauhallinen, että se on jäätynyt jo nyt. Mika Aaltola. Jäätymättä. Joo, mulla on tässä 3 vaihtoehtoa, mutta mennään vieruskaverille eli Jutalla, että olet kovissa liemissä ollut ja koronan jälkeen ensimmäinen matka Brysseliin, minkä tein, niin otit vastaan siellä ja meillä oli hyvä keskustelu maailmantilanteesta. Eli kyllä Jutta, sulla on niin kuin pokka. Jutta Urpilainen. Kiitos. No mä oon nyt tälleen naisrintamalla. Mä panin Sarin. Varmaan äskeisen väittelynkin innoittamana, mutta musta tuntuu, että Sarilta tulee tekstiä ja uskon, että hän ei jäädy. Jussi Halla-aho. Nyt ei ole myöskään Paavo Väyrynen tässä mukana. Joo, valitettavasti. Mä valitsin myös Ollin. Olisin voinut nimetä montakin läsnä olevaa vähän erilaisin kriteerein, mutta Ollissa arvostan sitä, että jos hän joskus jäätyykin, niin sitä ei huomaa, koska hän malttaa odottaa hetken aikaa ennen kuin lähtee esimerkiksi vastaamaan kysymyksiin. Alexander Stubb. No, mä laitoin 2, eli ensimmäiseksi Olli, koska mä oon nähnyt Ollin tiukossa paikoissa, erityisesti eurokriisin aikana ja sitten kun oltiin yhdessä ministereitä, ja hän ei todellakaan niin kuin jäätynyt. Ja sitten toiseksi mä panin Jussin sen takia, että vähän niin sanotusti uusi tuttavuus, ja vähän niin kuin Jallissa, että onhan se aika jäätävä kaveri. No hyvä. Sitten mennään jäätävään tilanteeseen. Ja Otetaan nämä tulokset nyt kuitenkin, että kuka kisa voitti, selvä, kuka on kaikkein kuulein, eli jäätymättä. Eli Olli sai 3 ääntä ja Jutta sai 2 ja Halla-aho sai 2 plus sitten 1 ekstra äänen sieltä Stubbilta. Eli Olli, Halla-aho ja Mutta Olli on vakaa kuin kallio. Kiitos luottamuksesta, mutta onko se kuulein niin kuin jäätymättä? Sitten on joku ristiriita kuitenkin.